sä et tullut puhumaan puolueesta siellä. Sä tulit puhumaan siitä yrittämisestä ja kuinka tärkeää on antaa 100%. Ja sitten kun meidän luokka oli semmoinen maahanmuuttajille suunnattu kymppiluokka, niin sä kerroit tosi tärkeitä asioita, että miksi maahanmuuttajina, että miksi pitää yrittää kovaa ja sellaista niin kuin antaa inspiraatiota, että hei, teillä on nyt mahdollisuus, te voitte tehdä asiat oikein. Ja mä haluan kiittää sua ensinnäkin noista sanoista, koska noi sanat ei ole ilmaisia. Tai silleen, että jos joku antaa hyvän neuvon, mun mielestä se on aina hyvä asia. Se voisi olla hiljaa ja kävellä ja katsoa toiseen suuntaan. Joo, se on ihan totta, mutta siis näin minut on kasvatettu. Että älä koskaan käännä selkäsi muille, jotka kenties tarvitsevat sitä apua, mitä ehkä sä oot joskus saanut joltain toiselta ihmisiltä. Ja sitten mä oon tietysti huomannut silloin, kun mä tulin Suomeen, että täällä on kyllä tietysti paljon enemmän mahdollisuuksia kuin mitä on ollut entisessä kotimaassa suhteessa opiskeluun, siis suhteessa työntekoon. Ja muutenkin ehkä pärjäämisen elämään. Että ehkä joku voi sanoa, että menestykseen, mutta kuitenkin pärjäämiseen, että täällä on mahdollisuuksia. Ja sitten vastaanottokeskuksessa kyllä mä huomasin, että tässä on kaksi vaihtoehtoa. Jos sä saat lupaa jäädä maahan, sulla on nyt tässä kaksi vaihtoehtoa. Joko sä sitten oot riippuvainen järjestelmään tai sitten otat itse niskasta kiinni ja jonkunlaista elämää sitten täällä muiden avulla, siis muiden tukena, sitten luot itsellesi jonkunlaista uraa. Mm. Tämä jälkimmäinen tietysti oli mulle hirveän tärkeä. Tietysti onneksi mulla oli paljon suomalaisiakin ystäviä, jotka niin sanotusti henkisesti ainakin minua tukivat. Mutta itse minä tein sitä työtä, lähdin opiskelemaan. Mutta ennen kaikkea asenne pitää olla jotenkin kohdillaan, koska mä en tiedä, ehkä se on siitä kasvatuksesta, mitä mä oon saanut mun perheeltä. Jotenkin, kun oot vieraassa kulttuurissa ja vieraassa maassa, ne keinot ja ehkä menetelmät ja metodit, mitä oot käyttänyt siinä entisessä kotimaassa, pärjätäksessä siinä yhteisössä tai yhteiskunnassa, ei ne välttämättä tepsi täällä. Et sit jotenkin on vännyt jotenkin istua alas ja analysoida niitä ajatuksia ja sitten tehdä päätöksiä mennä elämässä eteenpäin, koska mä en tiedä, äitini on aina puhunut silloin ennen kuin hän kuoli mulle aina, että muista, että sulla on vain nyt yksi elämä tässä. Että pidät huolta itsestäsi ja pidät tietysti niistä heikommista asemistakin olevista ihmisistä, mutta kuitenkin, että älä katsoa taakse, vaan katsot elämänsä aina eteenpäin. Ja elämä kuuluu välillä, että saa ylämäkeä ja alamäkeä. Se on elämä. Sitä sanotaan yleensä elämä, äiti on aina selittänyt. Mutta sitten kuitenkin katsot vaan eteenpäin. Ja sen takia mä en ole ehkä saanut kovin montaa aikuista ihmistä, jotka opastivat minua, että miten olennaisesti minä voisin tässä suomalaisessa yhteiskunnassa pärjätä, vaikka henkisesti ihmiset jempasivat ja tukivat. Mutta kuitenkin en ole saanut ketään ihmistä, joka istuu mun kanssa saman pöydän ääressä ja sitten miettiä mun kanssa, että mikä voisi olla ehkä mun kannalta järkevä ehkä vaihtoehto, jotta voisin suomalaisessa yhteiskunnassa pärjät. Ja sen takia, kun nyt mä oon itse jollain lailla pärjännyt, mä oon tullut siihen tulokseen, että ehkä näille mun taustaa omaaville ihmisille, miksi ei suomalaisillekin lapsille. Että voisi ainakin suusanallisesti niitä kannustaa. Ja kertoa ihan aidosti, että ihan oikeasti, että tekemällä työtä ja opiskelemällä sustakin voi tulla sitä, mitä sä itsekin toivot. Eli täällä on kuitenkin mahdollisuuksia. Sitä mä yritän nyt korostaa koko ajan nuorille. Ihmiset on erilaisia ja ihmiset eri tavalla selviytyvät elämässä ja ihmisillä on eri strategiaa, mutta pääpointina on se, että kuitenkin kaikista huolimatta meillä Suomessa on mahdollisuuksia ja on mahdollista pärjätä täällä. Ei tarvitse olla miljonääri eikä tarvitse olla 4-5 tutkintoa omaava ihmistä, vaan siis kuitenkin, että omillaan tulet toimeen eikä sun tarvitse olla riippuvainen järjestelmä ainakaan taloudellisesti. Et yhteiskuntaa me tarvitaan ja niitä palveluja me tarvitaan ja sitä varten työssä käyvät ja muutenkin ihmiset maksavat veroja. Ja edelleenkin vaikka pienestä palkasta maksan isoa veroa, mutta mä oon ihan tyytyväinen, koska mä haluan, että nämä palvelut meille säilyy. Ja mä en halua, että niitä palveluja viedään jonnekin muualle, mutta kuitenkin, että omillaan toimeen.